Hei kaikille Turkin kusetasista. Tänään on 13. huhtikuuta ja keskiviikko. Ulkona lämpötila varjossa 20 astetta ja hyvin lämmintä ilmaa ja aurinko paistaa. Pikkusen viileä tuuli, mutta se ei haittaa. Toinen mittari näyttää melkein 27 astetta ja lasituksessa tuossa on 27 astetta. Eli hyvin lämpiä, hyvin aurinko paistaa täällä Kuşadası'sta. Tänään minä haluan puhua vähän eri näkökulmasta tai turkkilaisten näkökulmasta Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyydestä. Suomen mediassa ei tästä näkökulmasta asioita tietenkään ei näytetä tai ei keskustella, koska ajatellaan suomalaisten etujen mukaan ja näin asioita keskustellaan ja käsitellään asioita, jäsenyys ja muita poliittisia asioita. Turkissa paljon televisiokanavia ja paljon politiikkaa puhutaan ja paljon keskusteluohjelmia, että samoja asioita melkein jauhetaan niin sanotusti moneen kertaan ja sitten ne monet televisiokanavat kilpailee keskenään ja samoja asioita käsittelevät ja keskustelevat eri alan ihmiset, eri ihmiset niin sanotusti. Näistä mä oon yksi juttu kuunnellut YouTubessa ja YouTubekin on paljon sellainen, niitä ihmisillä on julkiksilla on paljon kanavia ja YouTube-kanavia ja paljon niitä keskusteluohjelmia ne tekee. Siellä myös käsitellään kaikki Ukrainaa, sotaa ja muita ajankohtaisia asioita. Ennen sitä, oletteko tilanneet mun YouTube-kanava? Tilatkaa minun YouTube-Turkin uutiset-kanavaa. Ja myös meillä on Turkin uutiset Facebook-ryhmä. Muistakaa liittyä siihen myös. Jos haluatte ensimmäisenä tietää, mitä julkaistetaan, tehkää näitä. Ja myös meillä on turkinuutiset.fi nettisivusto. Nyt aloitetaan. Monet teistä tietävät, että Turkki on Naton jäsenmaa, Suomi on EUn jäsenmaa. Turkki pyrkii EUhun. Moneen vuoteen on Turkki pyrkinyt EUhun, mutta se ei Turkki päässyt EUn jäseneksi. Nyt Suomi pyrkii Natoon Ruotsin kanssa. Tästä asioista minä haluan keskustella teidän kanssa, että olen jo keskustellut näistä asioista myös täällä turkkilaisten kavereiden kanssa. Myös YouTubessa sattuin katsomaan yksi keskustelua ohjelma. Toisen asian rivissä käsiteltiin Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyys. Heidän mukaan Suomi ja Ruotsi NATO-jäsenyys asiat neuvotellaan suljettien ovien takana. Ja monet tiedävät, että Kreikka on myös Naton ja EUn jäsenmaa. Kreikan historia, jos jotkut teistä tietää, että Kreikka joskus on eronnut Naton jäsenyydestä. 80-luvulla se pääsi takaisin helposti. Sanon niin helposti, koska Naton pääsemiseen vaaditaan kaikkien jäsenmaiden parlamenttia hyväksynnät. Eli niiden takana käy paljon neuvottelut ja pyydetään toisesta maasta muita. Ja sitä on tehnyt monta vuotta Kreikkaa, kiristänyt muita maita ja varsinkin Turkkia kiristänyt näistä asioista. Mutta silloin Turkki oli päästänyt Kreikkahan ihan mitään saamatta. Sen jälkeen Kreikka alkoi kiusaamaan Turkkia ja edelleen kiusaa. Ja sitten Turkki mitään saamatta vastineiksi päästi Itä-Bulokin maita Naton jäseneksi, kuten Puolat, Unkarit, Bulgariat ja mitä muut ovatkin, Rivirot, Liettuat, Latviat. Niistäkin vastineeksi ei ole saatu mitään. Nyt tästä keskusteluohjelmasta puhutaan, että nyt on Suomesta ja Ruotsista pitäisi saada vastineeksi ja varsinkin niillä on maksun aikaa, sanotaan, koska Ruotsi eli Suomi on auttaneet
PKK-terrorijärjestöä 30 vuoden aikana. Ja nyt on maksun aika, Turkin ei pitäisi päästä, eli vetoa niiden maiden jäsenyyttä. Eli Suomella on paljon, paljon tehtävää myös Ruotsille, että jos ne haluaa päästä Naton jäseneksi, tietenkin ei se pelkästään riippuu Turkista. Monet maatkin myös, mitä vastineeksi pyytävät. Katsotaan, että pystyykö Suomi tai muut maat niitä toimittamaan tai niitä toteuttamaan niin sanotusti. Tästä sanotaan keskusteluohjelmassa, että meidän tavallisten kansalaisten ei tarvitse tietää, mitä ne maksaa ja millä ne maksaa, mutta jolla tavalla niiden maiden pitäisi maksaa. Eli Ruotsia ja Suomea syytetään 30 vuoden aikana PKK-terroristijärjestön tukemisesta ja suojelemisesta. Tästä ei pelkkä Turkki on tästä esteenä, että monta muuta Naton jäsenmaata pitäisi niiden päätä taivuttaa. Ja mitäs muuten ne haluaa lisäksi? Ei kaikki ilmaiseksi päästä, ellei muut halukkaat maat eli kiristää niitä maita, eli kuten Turkkia, että hyväksyisivät. Eli ne eivät vetoisi Suomen ja Ruotsin NATO-jäsenyyttä. Ja tiedätte, että Turkki on niin tärkeä maa NATOlle, että se oli unohtunut monen vuoden aikana, koska siinä on salapakotteita, on tehty Turkille pitkään, että vaikka paperille julkisesti ei ole tehty, Turkille ei ole myyty aseita, Turkille ehtolla, että se on terrorijärjestöä vastaan, taistelee siitä, että viattomia tappaa niin sanotusti Suomen tai Ruotsin tai muiden maiden näkökulmasta, että Turkki nyt haluaa maksetaan niistä meidän keskusteluja mukaan. Että tästä keskustelusta muiden asioiden rivien välistä saa selvä, että ne maat alkanut jo neuvottelemaan suljettujen ovien takana Suomen ja Ruotsin jäsenyydestä. Sovitaan, nämä asiat näin hoitetaan yleensä, että niistä asioita sovitaan. Sitten ajankohtaa selvitetään myöhemmin tai kun tulee sopiva aika, silloin julistetaan, että Suomi tai Ruotsi hakenut NATO-jäsenyyttä. Sitten viikon sisällä ne maat varmasti parlamenttien läpi vievät ja hyväksyvät NATO-jäsenyyttä, jos kaikista neuvotteluista sovitaan, mikä kelle mitä antaa, mitä saa vastineeksi. Eli neuvottelut on meneillään. Tästä näkökulmasta minä halusin teille näyttää teille, että voisi näinkin ajatella, koska suomalaiset ajattelevat suomalaisten etuja mukaan. Muut maat ajattelevat omia maiden etuja mukaan. Mitä keskustellaan täällä? Tämä ei varmaan ole valetta, koska asiat näin hoitetaan ja niitä diplomaatit tai byrokraatit, niitä keskustelevat. Eli Turkki ei käyttäisi veto-oikeutta tai muut maat myös taivuttaa niiden päätä. Tästä asiasta mä halusin teille vähän antaa tietoa. Toivottavasti vähän pystytte eri näkökulmasta katsomaan asioita tai olen saanut teitä ajattelemaan näin. Tässä Turkissa ainakin näin alettiin keskustelemaan. Minä luulen, että tämä keskustelu kun tulee ajankohtaiseksi enemmän ja enemmän jauhetaan tai tutkitaan tai puhutaan. Koska silloinkin täällä puhutaan, mitä on Turkki antanut vastineeksi tai mitä on saanut vastineeksi. Niin kuin muut poliittiset asiat käsitellään. Terveisiä Turkista. Muistakaa tilata YouTube-kanavaa. Hei hei!